4. Sateenvarjon joulupukki. Joulupukilla oli suuri ongelma. Hänen sateenvarjonsa, jota hän käytti aina vieraillessaan sateisilla alueilla, oli kadonnut. Ilman sitä hän ei pystyisi toimittamaan lahjoja ajoissa. Niinpä joulupukki ja hänen luotettava poronsa lähtivät etsimään sitä. He lensivät yli vuorten ja laaksojen, läpi sateen ja lumen ja löysivät sateenvarjon lopulta pienestä syrjäisestä kylästä. Siellä he tapasivat tytön, joka vietti joulua aivan yksin. Hänellä ei ollut toivomuslistaa eikä lahjoja, mutta joulupukki oivalsi, että tyttö tarvitsi eniten ystävyyttä ja turvallisuuden tunnetta. Lämpimästi hymyillen hän antoi tytölle parhaat lahjat eli rakkautta ja lohtua.